mitään, pannaan hässäkät esille ja lähdetään maistamaan. Se on Laapontti Varo. Vedetään tällaiset kesäiset janojuomat tähän testiin nyt, eli kiinalaisia päräytyksiä, fantaa, ainakin olevinaan. Joo, nämä sattuu olemaan tuolla alennuksessa, City Marketissa. En normaalisti tämmöisiä rupea ostaa. Nämäkin on varmaan jotain 4 € normaalisti kappale. Mutta tosiaan nyt halvalla saatiin, niin miksipä ei testattaisi. Täällä lukee näköjään takanakin, että mitä nämä on. Eli tässä olisi ensimmäinen, mitä lähdetään nyt koittamaan, niin olisi Fanta China. Mitä helvetti? Fanta China White Peach. Elikkä valkoinen persikka. Mikä nyt ikinä on valkoinen persikka sitten. Mutta ei se mitään. Lähdetään tosta rohkeasti vaan maistamaan ja... Tee mikä takia korkin välissä piti mennä nuuhkimaan sitä, mutta... No joo, näin se ei ole sitä... Tuoksuu persikalle. Joo, hyvä tuoksu. Erittäin hyvä tuoksu. Todella persikkamainen. Maku on hyvä. Nää ei ole ainakaan mitään laittisontaa. Tässä on ainakin sokeri niin paljon, että meinaa jäädä hampaa toisiinsa kiinni, mutta... Aika kivan makunen. No tuoksu on erittäin hyvä. Tätä mä näet vähän toivoinkin tavallaan, että nää on tämmösiä voimakkaan makusia. Makusia, että jotenkin tuntuu, mitä Suomestakin saa nykyään enää noita Fantaa ja Coca-Colaa ja muuta, niin ei tuo oikein mitään semmosia rohkeita, hyviä makuja enää. Ja sit tietysti kaikki on sitä laittia, niin ei nyt mikään maistukaan millekään. Oikein hyvä. Voisin suositella white persikkaa. No sit seuraava. Tää on varmaan joku musta herukka hommeli. Mitäs tossa nyt lukeekaan? Fanta China Grape. Elikkä tää on grape. Okei. Okay. Ei vittu mikä haki. Anteeksi. Helvetti. Miten tää haisee näin pahalle? Nyt on kyllä jotain. Nyt on jotain mennyt vialle. Mille? Vitsi, mun rupeaa oksettaa. Mille tää oikein haisee? Siis semmoselle niinku... Tosi... Siis niinku jollekin liimalle tai semmoselle... Hyi hitto. Siis todella hirvittävä haju. Semmonen Mikähän mä en osaa kuvailla, mille tää haisee. Joku semmonen teollinen, ihan kuin joku tehdas, missä tehdään liimaa. Joku sen tyylinen juttu. Mut siis aivan kamala haju, siis oksettava haju. Pakoja tokaa maistaa. Onkohan tää ihan juomakelpoista? Hyi saakeli. No ei haistella, maistellaan vaan. Hyi helvetti. Ai ai, kun tulee kiro sanoa taas anteeksi, mutta... Ihan hirveä. Ihan tää lähtee viemäristä saman tien alas. Ei, jumalautsi, älkää ostako jos törmäätte. Uhuh. Ihan kamala. Se maistuukin semmoselle liimalle tai jollekin. Onkohan tuossa joku mennyt vähän pieleen? Siellä on vähän jollain Kiinan tehtaan työntekijän lorahtanut vähän kusta tonne pulloon tai jotain. Ihan karseeta. Siis ihan hirveä. No sitten vielä viimeisenä. Hyi hitsi, mikä tosta jäi oikein. Me äkkiä nyt avataan tää. Niin. China lime. No ei luulisi, että lime olisi kauhean vaikea tehdä.
Joo. No niin, nyt mentiin taas asialliselle linjalle tässä hommassa. Hyvä tuoksu. Nyt vähän häiritsee, kun toi maistuu suussa toi pökäle, mutta tää on hyvä. Tosi fressi, hyvä tuoksu ja ihan superhyvä makuin. Oh yeah. This I like. Joo, erittäin hyvä. En tiedä mikä tota yhtä vaivaa. Hän poistukoo keskuudestamme, mutta nämä kaksi menee jatkoon. On ihan hyviä. Jees, tää oli nyt tänään pikainen perjantai, torstai, mikä päivä tänään on, torstai pläjäytys. Ei mitään, hyvää torstai loppupäivää sinne.